Kultava olisi lähdössä töihin. Ai nyt joo. Niin, meillä on semmonen draamallinen saarnaosuus, jota pitäisi vielä vähän harjoitella. Minä esitän siinä Pietaria. Harmi, mulla olisi ollut yksi juttu sulle. Ai mikä? Mä en oikein tiedä, että voiko sitä sanoa tässä näin, mutta Kerro nyt ihmeessä. mä aion ottaa susta eroon. Kato, mä tapasin toissapäivänä yhden Markun ja yhtäkkiä mä tajusin, että eihän tää meidän avioliitto toimi yhtään. Jaha. Se oli jotain ihan tajutonta. Jotkut sellaiset asiat, joita me ollaan tuskailtu iät ja ajat, niin Markun kanssa ne loksahti ihan kohdalleen. Niin kuin esimerkiksi tää lastenteko. Mehän ollaan jahkailtu siitä jo 10 vuotta. Markun kanssa me ollaan tunnettu vasta 2 päivää ja mulla on heti aivan kauhea vauvakuume. Kaikkein jännitä tässä on se, että ei mulla ole yhtään huonoa omatuntoa, että mä olisin niin jotenkin pettänyt sua tai jotain. Päinvastoin ensimmäistä kertaa mä en petä itteeni. Eikö tää nyt tuu sun mielestä aika äkkiä? Niin no sitähän mä vähän ajattelin, että voiko sitä tälleen yhtäkkiä, että teeks vaan ja hyvästi, mutta nyt on kuule tosi hyvä fiilis, kun sain sanottua. Mun täytyy muuten lähteä tästä. Voi voi. Tulee kyllä vähän surullinen olo. Mä toivon, musta olisi kauhean kiva, jos me voitais säilyä ystävinä. Hei hei. Ai niin, semmonen asia. Jos voit, niin oo jossain muualla ensi yötä, joko? Mä lupasin Markulle, että me voidaan olla meillä. Moi. Hyvää huomenta, rakkaat lähimmäiset. Minä olen Radio Esa. Ilma kaupungin yllä on tänään hyvin kirpeä ja jotenkin arvaamaton. Tuntuu, että juuri tänään voi tapahtua melkein mitä tahansa. Ehkä juuri sinulle, rakas kuulija, on jo jotain yllättävää tapahtunutkin. Jos näin on, niin toivon, että se on jotakin hyvin kaunista tai ainakin jotain, jolla on merkitys. Jos se kuitenkin on jotain hyvin epämiellyttävää, niin kannattaa pitää mielessä Franz Kafkan muodonmuutosnovellin päähenkilö Gregor Samsa, joka eräänä aamuna huomasi muuttuneensa suunnattomaksi syöpäläiseksi. Jos nimittäin eläytyy Gregoriin kyseisessä tilanteessa ja sitten vertaa tätä kokemusta omaan onnettomuuteensa, niin elämä ei yhtäkkiä enää näytäkään niin lohduttomalta. Rakkaat kuulijat, niin se vain on. Aina löytyy maailmasta, tai ainakin kirjallisuudesta joku lähimmäinen, jolla menee vielä huonommin kuin itsellä. Minä olen Radio Esa. Huomenta. Se on Juhani luoteistuuli. Tiedätkö mitä se tarkoittaa? No, Se tarkoittaa sitä, että jos purjehtii kaakosta päin, niin joutuu luovimaan. aha. Kuka siellä on? Sun isäs vaan. Kysy siltä, mitä se haluaa. Jos ei sillä ole mitään järkevää asiaa, niin käs se häipyä. Sano sille, ettei mulla mitään asiaa, muuten vaan tuli morjestaa. No kun toi Marika toivoi, että... Sano Marikalle, että tämä on minun paatti ainakin niin kauan aikaa, kun te olette minulle 3 kuukauden vuokrat velkaan, niin minä käyn täällä just silloin, kun minä haluan. Luuleeko se Führeri, että sen maksamista palkosta riittää vielä johonkin vuokraan? Siis hän saa täsmälleen taulukon mukaista lihakauppa-apulaisen palkkaa. Se on naurettava kipuraha siitä raatamista, mitä toi... Vai raatamisesta? Kun ei edes siivoamaan voi pyytää. Selvä. Asia ymmärrät. Mä otan loparit. Erittäin hyvä. Niin on. Kyllä. Mä toivon, ettei mun tarvi enää ikinä nähdä sua. Kiitos sama. Hyvästi. Hyvästi.
Niin, olet sinä paremminkin minun mielestäni pelannut. Jotenkin sitä vaan ajattelen, että rakkauteen kuuluu ennen kaikkea luottamus. Niin, minun mielestä sinun kannattaisi harjoitella ennen kaikkea smässejä. Kyllähän minäkin olen tavannut paljon kauniita naisia, joiden kanssa olisi voinut Helenaa pettää, mutta No sitten, ei muuta kuin vosuihin, kyllä se lyönti siitä sitten paranee. ei. Minusta tuntuu, että minun pitää viettää vähän aikaa yksikseni. Anteeksi. Ota noita sieniä, kato, missä on seleeniä. Se niinku vastustuskykyä parantaa. Ihana kun toit nää safkata. Multa rupee lihanruuat tulemaan korvista. Kulta, ei sinun pakko täällä olla töissä, jos sua ahdistaa. Kato, mä voin mennä takaisin TV-lupatarkastajaksi. Kato, niin... Sun pitää opiskella. Mä haluan, että susta tulee jotain hohdokkaampaa kuin joku mitätön lihakauppias. No mä en tiedä, onko insinööri sitten se hohdokka. Totta kai on. Jaha. Voitko kuule sanoa vaimolle, että jos hän suvaitsee välillä tehdä vähän töitä, niin siellä olisi nyt asiakas? Siellä olisi Voinko nyt kuule asia. kertoa appiukolle sitä? Mä en oo mikään undulaatti, jota se voi pitää täällä häkissä ja antaa silloin tällöin armosta vähän siemeniä. Joo, hän ei ole todellakaan mulle mikään undulaatti, vaan kalkkarokäärme, jota mun on koko elämäni pakko ollut kantaa tässä poveni päällä. Juhani, Niin. annat sä sen puhua musta noin? Käsket sen välittömästi pyytää multa anteeksi, ellei se halua, että sä vedät sitä turpaa. Mitä? Ai turpaa. Sopii kuule kokeilla. Hei, mä oikeesti kun... Älä nyt nöyristele sitä. Anna tulla vaan poika. Kato, Marika. Anna tulla. Lyö nyt sitä, kun sä kerran sitä kerjää. Anna tulla. Hei, en mä tarkoita, en mä halua... Ai jaha. Sä et halua puolustaa mua. Mitä? Sä haluat, että mä annan tolle periksi. Selvä. Täällä sitä ollaan nyt. Kassalla. Se on kuule noin lähellä. Mikä oli? No, tää päivä on ollut melko hiljasta. Yksi ruumis meille tuli tuossa. Joo. Mitenkäs, onko hänen tilansa vakava? Tyynen vai? Ei, vaan masentunut. Mies ei päässyt tänään käymään. Olette teini-ikäistä lähti yhdessä, niin intohimoinen suhdemuuto. Käyvät tuolla liinavotavarastossa naimassa. Vai niin? Mitäs pastorikin näyttää tänään jotenkin masentuneita? Mä voisin antaa kyllä lääkekaupasta jotain piristävää. Ei, kyllä minä pärjään. Okei. Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, sinun edestäsi annettu. Minä otan suihin. Anteeksi. Minä otan suihin. Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, sinun edestäsi annettu. Oi jumalauta, pastori. Just 2 kertaan mä sanoin, että minä otan suihin. Ja nyt te kumminkin löitte toi ylety mulle käteen. Niin. Arvottakaa, menikö multa fiilis, jos se kerran Kristuksen ruumiin, niin luuletteko, että minä haluan sitä hikisillä käsilleni kähmiä? Kaadettiin mulle viinikin käteen vai? Pertti! Anteeksi. Pertti! Hommas mulla uusi pappi, tää meni nimittäin poikottiin. Ei osais ehtoollista jakaa. Kyllähän minä voin tietenkin aloittaa tää... Olkaa nyt jo hiljaa. Tarvitse tän enempää sairaan ihmisen mieltä pahoittaa. Nonni, katsokaa nyt mitä te mulle teitte. Mitä? Nyt mulle tulee kohtaus. Helvettikö tästä joutuu lähtemään, kun ei pappi osaa hommia. Herramme, Jeesuksen Kristuksen veri, sinun puolestasi vuodessa. Ei helvetti. Tyyne. Tää on vainaa. Mitä sä oot tehnyt tälle? Päivänä, olisiko teillä mahdollisesti yhtään elävää sikaa? Elävää sikaa.
elävää sikaa, koska mä olen aloittelemassa sirkustoimintaa tuossa teidän ihan lähellä ja meidän karhulla on flunssa ja norsu on depressiossa, niin mä ajattelin, että olisi edes sika. Että kyllä lehmäkin käy, mutta sika on kuulemma helpompi kouluttaa, kun itse asiassa tässä on hirveä kiire, koska meidän ensi-ilta on jo tänään. Joo. Tuolla on sulle elävä sika. Joo. Päivää. Helenius. Niin. Meidän sirkuksessa on sianpaikka vapaana ja näin sirkustaiteen ammattilaisena mä ajattelen, että te olisitte mahdollisesti juuri sopiva henkilö. Onko tää jotain huumoria vai? Ei. Kun meidän norsulla on depressio, niin... Jumalauta, jätkä antaa vetää. Ei teitä mahdollisesti kiinnosta sponsorointisopimus. Ulos! Kiitos, mielenkiinnosta. Iltaa. Iltaa. Lasi punaviiniä ja trimmaus, kiitos. Selvä. Näkemiin. Näkemiin. Skål. Skål. Pastori. Muistatteko te? Mä ajoin taksilla kerran teidän päälle siellä hautausmaalla. Joo. 2 tuusottia mä tarjoan. Hieno homma. Ota kiinni. Mikä tää on? Haulikko. Aha. Joo. Miksi? Idea on tää. Mulla on huomenna aamuvuoro. Kauppa avataan 8. Isä hakee teurastamolta lihaerää ja tulee kaupalle vasta 8:30. Noin 8:15. Kauppaan ilmestyy tuntematon mies. Eli siis sinä, sukkahousut päässä ja ase kädessä. Ja sitten tää mies pakottaa mut avaan kassakaapin, vie rahat ja häipyy. Että tämmönen idea. Jep. Vielä se, että tuntuu tosi pahalta, kun ei voi päästää kaikkia asiakkaita sisälle. Eikö te absolvo? Hetkinen. Seis. Saanko hetken huomioon? Mikä teidän nimenne on? Fils. Nostakaamme malja pastori Filsille, joka on ymmärtänyt, että todellinen seurakuntatyö tehdään täällä ihmisten parissa. Kiitos. Hieno asenne. Hieno ihminen. Itse asiassa juuri tällainen suvaitsevaisuutta herättävä pyyteetön toiminta palauttaa minun uskoni kirkkoon, jonka akilleen kantapää on jo pitkään ollut vieraantuminen ihmisistä. Ehdotankin, että kohottaisimme 4-kertaisen eläkön huudon pastori Filsille. Fils? Mitä se kertoo? Jumalauta! Fils!
Kiitos pojat. Kiitos tytöt. Nyt vaan materiaali tylysti Karpolle, niin Tilstin pojan tarina, se on siinä. Anteeksi, kun tässä on nyt käynyt niin väärinkäsitys. Joo, ei tarvitse selitellä. Perästäpäin kyllä kuuluu. Ei kun, siis että kun tupakkaa Mitä sä tarkoitat? Tuutko sä mulle selittää jotain? Mitä? Onko mä se on pienempi vai? Onko mä huono ohjaaja vai? Tuutko sä häpäisen mun tiimi edessä vai? Mitä sä tarkoitat? Onko mä vedäksä mun lattia alta mut vai mitä? Purku! Marika, Niin? mistä sä haulikkoidean oikein keksit? Se on meidän isän pyssy. Se myi sen viime vuonna museolle. Oot sä ihan varma, että tää on hyvä idea? On. Kato, muuten me ei saada ikinä maksettua meidän vuokria. Eli me siis varastettiin teidän isän haulikko, jonka avulla me varastetaan teidän isän kaupasta, teidän isän rahat, joilla me maksetaan teidän isän vuokraa tästä teidän isän veneestä. Aivan. Just. Anteeksi, ootko sä nähnyt meidän meriliittoja? Se karkas, kun mä en ehtinyt kouluttaa sitä, kun se tuli paikkaan meidän norsuun, jolla on taas depressio. Kauhean tilanne, kun esitys on kesken ja yleisö on sisällä. Kukas sinä olet? Oletko sinä eksynyt? Päivä. Tupakoitteko te? En. Onko teillä kotieläimiä? Ei mulla ole kotieläimiä. Hei. Siinä tapauksessa tervetuloa. Kiitos. Seuratkaa minua. Hei, tulkaa takaisin. Hei! Nyt on sattunut väärinkäsitys tässä. Haloo. Haloo. Jäittekö te oven ulkopuolelle? Jäin. Anteeksi, minä olen todella pahoillani. Ei se mitään, mutta te taisitte viedä mun kassin. Oh. Anteeksi vielä kerran. Mä oon todella pahoillani. Tällaista ei saa sattua. Ei se mitään. Missä se on se mun... Se on tässä. Ai, missä? Se on tässä. Ja tässä. Ja tässä ja tuolla. Joka puolella. Unelmienne asunto. Eteinen on avara, kuten huomaatte. Lattiaan tulee tammiparkettia, joka asennetaan 45 asteen kulmaa. Se antaa semmoista mukavaa piristystä, joskaan ei ole kaikkein helpoin tapa asentaa parkettia. Mä haluaisin sen mun kassin takaisin. Vai niin? Mitäköhän mahtaa löytyä tuolta ylätasantilta? Tadaa! Tähän tulee ihanin kylpyhuone, seinät kaakeloidaan, lattialaatoitus asentaa niin ikään 45 asteen kulmaan, lattiakaadot tehdään mahdollisimman jyrkät. Niin, että vesi ei pääse lainehtimaan ja jäämään tuonne reunoille. Näin ikään se estää homehtumista tuolla pitkin saumoja.
Eikö olekin upea näköala? Se tosin peittyy, kun seinä muurataan umpeen. Mutta sen sijaan... Hei, miten tässä auki? Ei mitenkään. Ainoastaan avaimella. Joko te olette lähdössä vai? Joo, kun olisi vähän kiire. Jos katsotaan vielä olohuoneen. Kattonhan tulee 6 paneeli. 6han tummuu hitaammin kuin mänty. Sen lisäksi se valkolakataan, mikä myös estää tummumista. Lämmitysjärjestelmä tulee olemaan... Voisitteko sitä avata ton oven? Anteeksi. Osataanko se maa pystyllä vai? Joku. Onko se tää lattiasähkö vai? Ei. Toi 6-paneeli on. Ei sekään. Se on tää asunto vai? Tää asunto ei miellytä vai niinkö? Mitä? Pitäisikö olla Poreallas vai? Turkkilaista saunaa vai? Mitä? Pimuja ja palmuja? Perkele persialaista mosakkia vai mitä? Jumalauta. Sä olet se Juhani. Se täyspaska. Jumalauta, Juhanis. Se tuntee nöyryttämään sun omalla olemuksella. Tajuatko sä? Mä ryömin täällä. Pesen ja puunaan sun parhaan mahdollisen asunnon. Niin sä naurat mun kaakeleille. Mitä? Mene ulos täältä. Mene ulos täältä. Sä häpäisit ihmisen elämän. Tajuatko sä sitä? Eli kysymys on edelleen, kuka Kaidelta tieltä poikennut on kuvassa? Soittakaa rohkeasti hyvät katsojat, sillä rahaa on jaossa todella paljon. Ja muistutan vielä, että kyseessä on bonustehtävä. Päivää. Ottakaa vuoronumero, olkaa hyvä. Istumaan. Kolmetoista. Tämmönen tyttö löytyi tuolta metrosta ja hän on ilmeisesti eksynyt. Pikku hetki. Tuppas sinä tänne. Ja te odotatte tässä. Hyvät katsojat, voittaja on löytynyt ja katsokaa mikä palkintosumma. Ja mitäs nyt tapahtuu? Kaarina tuplaa! Se on aivan oikein. Tytö, ääni on sairaan. Eli nyt ei muuta kuin passarit kiikkiin, niin 150 000 on. Ja rahaa on korottaneet summaa 10 000. Perä. Meinaatko tehdä sen röstö vai et? Mä voi enää, jos tää isä on tuo sisällä. Mikset voi? Ihminen sekin on kyllä se asetta tottelee. Mutta se tuntee mut. Ei toi sukkauta yhtään mitään. Ei se naama, kato. Kun näyttää niin... Pysy tässä. Kädet ylös, tää on ryöstö! Kädet ylös, äijä! Rahat tähän kassiin! Antaa vetää, täältä ei tipu penniäkään. Irti! Tänään taistelevat luovuta. Väistä nyt idiotti, toi äijä on mielipuolin murhaa ja se ampuu se. Paskat se mitä ampuu, jos se ampus, se olisi ampunut jo. No ei tietenkään olisi, että tuu mitään murhaajista. Kato nyt itekin, sehän tärisee. No kai se nyt tärisee, kun se on vetänyt jotain huumetta. On vai?
No niin, Mikki, alas vetää sitä ennen kuin me soitetaan poliisit. Hopo. Tää ei oo bloody bastard! Sä ammuit mun isän. Niin. Mitä helvettiä sä sen menit tekemään? Minä näin! Se oli päivänselvä murha! Tytöt, pojat, tässä on Juhani. Täyspaska, kriminaali, yhteiskunnan syöpäpesäke, huutoa 3. 1, 2, sika! Ostakaa Sanomat Pervopappi Special. Ostakaa Sanomat Pervopappi Special. Terve. Sä olet näköjään vaihtanut lukon. Nimi tuo. Kun mun pitäisi päästä johonkin suojaan, kun tulee... Kiitos, ole hyvä ja häivy. Helena, en mä oo tehnyt mitään. Mä haluan nähdä sun naamaa sen ja ikinä, onko se? Ei kun kato, siellä metrossa niin tupakka meni täältä. Eläin. Hei. Kiitos. Helena. Mitäs toi? Rakkaus on kuin kettu, se vie... Ei tämä minulle tullut mitenkään yllätyksenä. Hän on ollut aina jotenkin vähän omituinen. Esimerkiksi sulkapallopelissä. Hän ei pystynyt hillitsemään itseään. Hyvää iltaa jälleen, rakkaat lähimmäiset. Minä olen Radio Esa. Olen aina ajatellut niin, että minun tehtäväni tässä maailmassa on puhua armon ja lähimmäisen rakkauden puolesta. Ja kyllä minä edelleenkin jossain täällä sisällä uskon, että ainoa asia, jolla on mitään syvempää merkitystä, on juuri rakkaus. Mutta miksi rakkaudesta puhuminen tuntuu juuri nyt niin turhalta? Miksi minä pelkään, että minulle on tapahtumassa jotain? Tuntuu, että minulla ei ole enää voimaa asettaa itseäni alttiiksi. Että kaikki käsittävät väärin, eivät jaksa kuunnella. Ihmisillä on niin kiire tehdä jotain suurta, päteä, luoda itsensä. Oppia keinot, joilla pärjätään kovassa maailmassa. Mutta onko loppujen lopuksi niin tärkeää aina pärjätä? Eikö ole suurempaa ajatella, että ihmisellä on lupa yrittää ja myös epäonnistua? Ja ennen kaikkea oikeus epäonnistuneenakin tuntea yhteyttä toisiin ihmisiin. Tässä minä puhun ja mietin, että kuunteleekohan kukaan. Koska sitä minä juuri pelkään. Sitä, että ei ole kukaan kuuntelemassa ja sanomassa, että hyvä Esa, sinä puhut tärkeistä asioista. Minä pelkään, että minä olen menettämässä yhteyden teihin, rakkaat lähimmäiset. Ja sitä minä en haluaisi menettää. Siksi minun on lähdettävä joksikin aikaa pois, etsimään jotain uutta.
Toivotaan, että minä löydän jotain, joka antaa minulle voimaa palata takaisin. Joskus myöhemmin, kun aurinko hehkuu kaupunkimme ylle toisenlaista, hieman lempeämpää valoa. Kuulemiin, rakkaat lähimmäiset. Minä ikävöin teitä jo nyt. Minä olen Radio Esa.